tämän alaosalle. Siellä näkyy on tuolla ja tuosta raunion reunalta niin pieni vähän. Näkyy on tullut. Tuolla ei oo noita niin paljon perkele, kun se heilu kun koirampia paska tässä. Niin tota. Tuolla ei näytä olevan, mutta tiellä on tuo. No ne jotka kun minä jätin tuolla, ne oli vähän kallella, oli semmosia koivuja oli. Niin se on nyt se kuotana ne sitten. Ja nyt minä kuovan ne kuitenkin sitten. Ja tuota leppiä tentua. Täällähän on monta on tuolla allalla. Minä semmosen ne himpun verran oli kallella, minä arvelin, että minä ne jätän tuohon. Jotta eiköhän noisko ne siinä männä, mutta se on nyt visva kuotanna ne lopullisesti. Joo, onhan täällä montakin on tuolla allalla. Nujusin silloin kelekan kanssa. Minä ohut tuomina, että jopa katkaista tuossa jääkään sitten. Tuolla on paksuja ihan pientä. Paska. No minä katkaisen. Pitää katsoa tuolta. Tuolla on katkaisu leppiä isoja oja. Joo, eihän siitä. Tää ruvetaan niitä tekemään. Vahto peliin. Ei oo. Sinnepä niitä on tullut. Perhennän mä nähden vähän vieriin kansanne. Teepä niille ei nouse nimittäin. Mä menen sitten tuolla on paljon paksumpia leppiä käydä syömässäkin tuossa välillä. Nyt on sana noita tehty vaan tuossa. Ehkä ihan niin paljon lunta on tiellä kuin tuolla, missä on tuonne ei oikein aurinko kunnolla vaan. Ehkä ihan niin paljon, mutta on tiellä. Siltikin. Mutta homma jatkuu. Sähkösahanakin. Sähkösahan. Saha on sähkösahalla. Joo. Tuosta nuo muutamat isommat katkaisen. Sähkösahalla. No niitä paksumpia, niin se ei oikein tuo naarva ei. Tästä raunion varresta minä teen vähän sen niitä. Tuohon tein yhden. Tuolla on kasattossa. Tuolla semmoista me leikkiin. Sitten sen sapki katkoi tuon lopun rungon tuolla naarvalla. Kätevästi käypi se homma ehkä. Itijäkki. Katoutta. Porukalta. Niin tuota. Tullo. Ja tuollahan ne on ne. Tää kahto ne on ne puut. Tuota. Saanko minä ne karsittua ne. Tuota ne. Tuolla mitkä jäi silloin kun nostin noita. Noita puita. Niin. Tää nuo nyt tuosta. Oikeastaan nuo kaikki on semmoset sen verran paksuja, että joutuu. Noista tulloo kyllä sitten. Saunapuita alkaa tulla jo liikaakin kohta. Itijäkki. Tai tuota. Noista tulloo äkkiä pientä piliikettä noista. Pilike silmä kulumassa sopi. Katoutta. Mä kokkelen tällä. Hangataan ne poikkis. Se on tästä katkis naarva, mutta helvetin pitkä kanto. Mä menin noin tuonne päin tänne. On kaikki tuonne päin vähän kallellaan. Akselit kallellaan.
Eikö se joo? No perkele. Ei sada. Tässä tiellä on. Meni sinne. Toinen potilas sitten. Neljä tästä sitten minä tien. Katkon sitten konnella. Noista tullut lahohan tuo on jo. No isot ne lahokelle. Välleimmänä. Tällä on kanssa näitä isoja. Helvetti. Näistä tullut kyllä. Tuo pitää kuottaa tuo yksi kuormaa meille. Voi jälleen sitä kuota. Tuolla on semmonen joka sitten männy. Tuolla on keslaan kuorma aina. Helvetti. Perkele, kun seiväs männö perkeles. Aha, on se. Näin siihen jo jääpä siihen. Kuormaimella vetää sen sen pohon. Olkoon passi. Haluut olla, niin olkoon lasi. Tässä tuolta tuo sahata. No minä nyt oikeastaan suankin tuon nyt ensin tuolta hyvästi otettua, kun se jäi noin kerran. Tuo pitää kyllä tuosta tämä paksu tieltä. Pitkä ja paksu. Helvetin. Jo kuotuna valaamiksi on lahoja, niin se on lähtenä katkaisemaan sitten. Keleitti.
perkeleen! Pasko tielläkin, saatana. Kullipaska. Visvan kansa paskankaan. Tappaa Visvan vielä. Perkele ara. Visvankaan. Tän nyt vielä. Tuommoinen on tuota pellolta käsiin. Tämän minä otan tästä. Tuon kuovan tuonne päin. Sitten tien niitä tuota puiksi. Puuhommo on nyt. Puuhommo. Niin, juu. Kyllä näin on. Puuhommo. Tuonne pää. Eikö se jo tyhjäksi? No pelkä. Vai tuoko se? Periaatteessa tuonne se. Oh.
Meinä sitko sinä mennä vai? Aloikkaan saatana siihen. No, nyt minä ne suankin sit. Suankin ne sit. Tuollakin niitä, en tiedä pääsekö tuonne ihan tuonne perälle. Pitkin tätä vartta tätä. Tämä on vartta. Varsinatsi. Kato. Ruppa ne tien nyt. Pato!
tonkua vaan tuonne päin tuolla kouralla. Yritän sen puske. Tekkö se tuohon ja sitten tuon tuohon. Juu. Paskoni helvetti.
5 vankkaa.
yksi jouta napannut, en tuppanut sahalla kitkuttamaan. Ei ole välillä pois näitä. Tuolla kävin ne, jotka jäi tuota karsimata, niitä sain. No vielä sinne jäi lumen alle, ei sinä ruvena kiskomaan. Mutta muutaman sain sielläkin karsittua pois. Aion näitä pois nyt sieltä. Tuonne kyllä. Näistä tullut aika kasa, kun pannoo 4 ossankin tuota halakkiimaan, niin saunapuihin. Mutta isoja vielä on, mutta olokaa nyt vähän aikaa vielä se. Mutta aion niitä pois. Tuo on vielä tekemätä tuo tuossa. Se tehdään tuossa männessä. Tästä ajellaan niitä vähän pois.